Anne. Eli hyvää iltapäivää myös mun puolesta. Ja tänään on aiheena Povari, eli puhutaan suomalaisesta pilvitallennuspalvelusta yrityksille. Käydään läpi tiiviisti, mutta laajasti, mistä tässä on kyse. Eli lähtökohtana on se, että muuttuvassa liiketoimintaympäristössä myös liiketoiminnan tarpeet muuttuneet. Ja tämä saattaa tuottaa tietoja, jos ajatellaan yrityksen tietohallintaa kokonaan. Eli esimerkiksi yrityksessä on laajasti tarve ottaa eri sidosryhmien mukaan. Siellä on nykyään yhteistyökumppanien määrä. Myös asiakas voi olla kumppani ja voi olla kumppaneita, jotka toisessa asioissa on mahdollisesti kilpailijoita. Bring your own device -politiikan myötä on mobiililaitteiden kirjo yrityksissä lisääntynyt ja myös tarve käyttää näitä laitteita työkäytössä. Eli osa työntekijöistä tekee ainakin satunnaisesti etätyötä. Mitä tästä johtuu on se, että tiedon jakaminen yrityksen ulkopuolelle on jatkuvaa ja joka päivä. Ja jos yrityksessä ei ole valmiiksi työkaluja siihen, miten tätä tietoa jaetaan, niin loppukäyttäjät voivat sitten lähteä käyttämään esimerkiksi kuluttajille primääristi tarkoitettuja palveluja sen tiedon jakamiseen. Eli erityyppisiä pilvipalveluita, jolloin sitten päädytään siihen, että yrityksen tietopääoma ei ole enää tietohallinnon tai johdon kontrollissa. Ja Povari on siis ratkaisu organisaation tietopääoman hallintaan ja jakamiseen. Eli tämä on se lähtökohta. Halutaan antaa se työkalu yrityksille, jolla se tietopääoma saadaan pidettyä yrityksen hallinnassa. Hyvin tärkeää Povarissa on myös se, että kun me tuomme loppukäyttäjille näitä helppoja tiedonkäsittelytapoja ja työkalut siihen, muun muassa siihen tiedon jakamiseen, niin yhtä lailla sitten tuomme tietohallinnolle laajat hallinta- ja auditointioikeudet. Eli tässä pyritään säilyttämään se tasapaino. Eli annetaan työkaluja, toisaalta pystytään kontrolloimaan niiden käyttöä. Ja mitä tarpeita sitten on ne, johon Povarilla voidaan vastata? Eli käytännössä Povarin kautta voidaan juurikin jakaa sitä tietoa hallitusti. Eli esimerkiksi tämmöisessä projektikäytössä, jossa tarvitaan esimerkiksi hetkellisesti pystyttää virtuaalitiimi, jossa sitten jaetaan tietoa sekä yrityksen sisällä että mahdollisesti siitä ulos. Siellä saattaa olla vaihtuvia jäseniä. Käyttäjä voi itse hallita sitä jäseniä, eli voi sieltä tarvittaessa antaa erilaisia oikeuksia tai poistaa oikeuksia. Eli jos esimerkiksi on ulkopuolinen konsultti projektissa mukana ja projekti päättyy, niin silloin voidaan nämä tiedot poistaa hänen käytöstä. Eli on tiedon takaisin kutsuminen on mahdollista. Sitten juuri niin kuin äsken haasteena, niin tämä tiedon saaminen hallitusti mobiililaitteisiin. Eli Povarin kautta voi jakaa itselleen tietoa eri käyttölaitteisiin ja myös tarvittaessa poistaa sen tiedon. Eli miltä tahansa
webikäyttöliittymältä voidaan sitten myös esimerkiksi kadonnut kännykkä poistaa tämän palvelun piiristä. Ja sitten taas ottaa käyttöön se siinä kännykässä, jos se sattuukin sieltä löytymään. Puhelin kautta voidaan myös tiedostoja varmistaa. Eli käytännössä kaikki tiedot kahdennettuna Elisan konesaleissa Suomessa. Ja käyttäjän näkökulmasta se tietojen varmistaminen on saumatonta, eli tapahtuu siellä taustalla. Povarissa ei ole koko rajoitusta siinä, kuinka suuria tiedostoja voi kautta jakaa, eli soveltuu suurien tiedostojen jakamiseen. Tässä tuotu muutamia esimerkkejä, joista jo hiukan mainitsinkin. Eli käytännössä voidaan esimerkiksi ottaa tietohallinnon haltuun se tieto, mikä kenties on loppukäyttäjän toimesta tällä hetkellä mahdollisesti esimerkiksi Dropbox-tyyppisissä palveluissa. Käyttäjän näkökulmasta erona se, että tässä ratkaisussa voidaan luoda useita eri kansioita, jotka on siellä palvelun piirissä, jolloin pystytään työskentelemään niiden kansioiden parissa ja ne on vain synkronoitu ja jaettavissa. Niitä ei tarvitse erikseen viedä kansioon mikään tiettyyn kansioon jaettavaksi. Ja tietysti isona erona tietohallinnolle on juurikin tämä mahdollisuus kontrolloida sitä tietoa. Virtuaalitiimistä oli jo puhetta, eli on käyttäjälle helppoa jakamaan tietoa sekä yrityksen sisällä että ulkona ulos yrityksestä tarvittaessa. Ja ei esimerkiksi pyytää tietohallinta erikseen luomaan, mitä saataan mahdollisesti enemmän intranet-tyyppisissä ratkaisuissa joutua tekemään. Eli on toki ihan mahdollista se, että on tyyppisiä ratkaisuja, joita käytetään rinnakkain. Esimerkiksi yrityksellä on käytössä SharePoint-ratkaisu enemmän intranet-tyyppisen tekemiseen. Sieltä löytyy tiloja. Povari sen sijaan soveltuu erinomaisesti juuri semmoisen hetkelliseen tarpeeseen, missä kenties projektin osapuolet vaihtuu tiiviimmin. Siinä on siis erinomaiset mahdollisuudet ja työkalut tähän mobiiliin. Ja tämä helpottaa myös tietohallinnon työtä siinä mielessä, että jos sattuu esimerkiksi työasema häviämään, niin anteeksi häviämään, no joko häviämään tai mahdollisesti menemään rikki, niin voidaan sitten ottaa toinen työasema tilalle, kun ne tiedot on siellä puuvarissa tallella. Ja sitten suurien tiedostojen jakamiseen, niin voidaan tosissaan käyttää povaria esimerkiksi FTP-palvelun sijaan. Vielä yrityksen näkökulmasta oleellisia asioita, eli ehkä vielä uudella tavalla kerrottuna tämä tasapaino siitä, että palvelun käytettävyys on hyvä loppukäyttäjän näkökulmasta, se on vaivatonta käyttää, mutta yrityksen näkökulmasta myös tietoturvallista ja se tieto pysyy yrityksen hallinnassa. Tämä on se tärkein asia ymmärtää. Sen lisäksi Povarissa tiedot on tallessa Suomessa, Elisan konesaleissa. Povari löytyy erilaisin päätelaitteisiin, pieni sovellus kunkin päätelaitevalmistajan sovelluskaupasta. Itse ratkaisussa salaus on osa sitä, eli yhteys on salattu.
Katsotaan vielä lyhyesti esimerkkinä se, mikä usein tilanne on yrityksissä, eli kun puhutaan esimerkiksi säännöllisesti päivittyvästä hinnastosta, niin se saattaa olla paitsi siellä myyntijohtajan koneella, niin josta on otettu backupi, niin myös jossain kotihakemistossa, tiimihakemistossa, joista on backupit extra tai intranetissa. Ja sitten se on viety erilaisiin pilvipalveluihin, jotta se saadaan näihin mobiililaitteisiin ja mahdollisesti sitten vielä johonkin toiseen pilvipalveluun, mistä jaetaan sen täysin ulkopuoliselle taholle tarvittaessa. No, tässä vaiheessa tieto on aika monessa eri paikassa. Sinänsä se ei välttämättä ole itsessään haaste, että se kuluttaa siellä tilaa, mutta enemmänkin se, että kuinka paljon resursseja pistetään siihen, että se säilyy siellä ajan tasalla. Ja miten varmistetaan se, että se ei lähde sieltä holtittomasti leviämään eri puolille. Ja tähän Povari siis tuo työkaluja. Eli kun tieto on tallessa Povarissa, se voidaan sieltä yrityksen sekä käyttäjän määrittämin oikeuksin jakaa eri laitteisiin, eri käyttäjille ja eri käyttäjäryhmille. Ja tarvittaessa voidaan siis myös takaisin kutsua. Hypätään tässä vaiheessa katsomaan sitä, miltä se itse palvelu näyttää. Eli käytännössä nyt teidän varmasti näette tämän mun desktopin, ja täältä löytyy tämmöinen pieni ikoni, propelli. Se on Povari-palvelun ikoni, ja Povari perustuu EMC Simplicity-teknologiaan, jolloin se sovellus, jota siihen käytetään, Simplicity, ja sillä nimellä se löytyy myös näistä valmistajien, eri päätelaitevalmistajien verkkokaupoista. Tällä hetkellä nämä kaikki failit on synkassa. Jos olisi semmoinen logo, niin silloin siinä on synkkaus käynnissä. Synkkaus sinänsä on näkökulmasta saumatonta, eli se on käynnissä, kun on verkkoyhteys ja sitten verkkoyhteys katkeaa, niin se keskeytyy ja jatkuu taas, kun palataan yhteyden piiriin. Täällä sovelluksesta pääsee manageraamaan sitä tietoa, mitä siellä Povarissa on, ja sitä voi käydä katsomassa vähän eri vinkkeleistä, eli tästä Manage pääsee sinne sovellukseen, käydään kohta katsomassa, mitä tämä. Sitten täällä on Browse, sieltä pääsee web-käyttöliittymään, eli palvelua voidaan käyttää myös puhtaasti web-käyttöliittymän kautta, jos ei haluta sovellusta käyttää syystä tai toisesta. Tai sitten täältä pääsee suoraan nyt sitten mun tällä koneella olevaan kotihakemistoon, jossa mulla on Povarin piirissä olevia tiedostoja. Mennään takaisin vielä tähän edelliseen näkymään, niin täällä löytyy myös tämmöinen recent, mitä klikkaamalla näkyy, mitä faileja on, mitä tiedostoja on viimetteeksi tuotu tänne palveluun mulle saataville. Mutta kun mä painan tämän Manage, niin silloin aukeaa tämä sovellus. Ja nyt sitten tässä sovelluksessa mä näen suoraan ne kansiot, jotka mulla on tämän palvelun piirissä. Niistä näkee suoraan, että ne, joissa ei ole mitään logoa, niin ne on semmoisia kansioita, jotka olen jakanut itselleni tai vienyt pilveen ja pystyn käyttämään eri mobiililaitteita. Ja sitten on kansioita, joissa lukee Owner, niin ne on kansioita, jotka mä olen jakanut muille käyttäjille. Mä pääsen tästä suoraan, jos haluan, tämän valitsemalla ja täältä Manage Partitions klikkaamalla näkemään sen, kenelle mä olen sen jakanut, ja tarvittaessa poistamaan sieltä käyttäjä tai lisäämään. Ja sitten täällä on
tämmöisiä editor-statuksella olevia kansioita, jotka on semmoisia, mitkä on mulle jaettu. Siinä voisi lukea myös reader, eli olisi pelkästään lukuoikeudet siihen tietoon, mikä on siellä kansiossa. Mutta näihin mulla on täysi pääsy, eli voin myös tarvittaa muokata tai tuoda sinne lisää tietoa. Mennään hetkeksi sinne mun koneen kotihakemistoon, jossa mulla on Povari-niminen kansio. Eli meillä on yrityksessä päätetty, että kun olemme ottaneet palvelun käyttöön, niin kaikille käyttäjille tuodaan sinne Povari-niminen kansio, jossa sitten löytyy ne jaetut Povari-palvelun piirissä olevat tiedot. Ja täältä näkyy myös näistä logoista, että mitkä kansiot on jaettuja. Eli siellä on tuommoinen pieni äänkuva, sen logon. Ja samoin tiedostotasolla näkyy tämmöinen pieni merkki niiden kohdalla, jotka on tämän palvelun piirissä. Jos siinä olisi synkronointi käynnissä, siinä olisi erityyppinen merkki silloin. Mä voin täältä hiiren oikeita näppäintä painamalla lähteä jakamaan yksinäistä tiedostoa linkillä. Silloin mua pyydetään antamaan käyttäjän sähköpostiosoite, ja sitten meidän yrityksessä on päätetty, että siihen halutaan myös aina salasana. Eli kun jaetaan linkki, yksinäinen linkki ulos, niin siihen aina sitten pitää muodostaa salasana, tai palvelu voi sen myös muodostaa. Se riippuu yrityksen politiikasta, eli voidaan määrittää erilaisia politiikkoja. Ja sitten jos jaetaan kanssa, niin samalla lailla hieno oikeita näppäintä. Täältä löytyy Manage Participants, koska tämä on jaettu kansio jo valmiiksi. Jos ei se olisi vielä jaettu, niin tässä luki Share Folder. Ja silloin sitä klikkaamalla se aukaisee mulle webbikäyttöliittymän, josta pääsen manageraamaan näitä käyttäjiä. Tänne samaan paikkaan siis pääsin myös sieltä sovelluksesta suoraan, missä luki Manage Participants. Ja täällä näkyy nyt, että mä oon jakanut tämän kansion yhdelle käyttäjälle. Mä voin sieltä tarvittaessa vaihtaa oikeuksia tai poistaa oikeudet. Tai sitten jakaa uusille käyttäjille. Jakaminen tapahtuu niin, että tähän syötetään sähköpostiosoite, mihin se halutaan jakaa. Ja tämä palvelu on mahdollista integroida yrityksen ADn kanssa, jolloin voidaan sitten suoraan sieltä hakea käyttäjiä. Mutta voidaan myös jakaa sitten ulos yrityksestä. Jos jaetaan käyttäjä, ei ole palvelu käytössään, niin silloin kun kansio jaetaan, niin on määritelty, että hän kirjautuu siihen palveluun. Hänen ei tarvitse sovellusta asentaa, jos ei halua. Hän voi webin kautta käyttää sitä palvelua, mutta hän voi sovelluksen myös asentaa, jos haluaa. Ja silloin hän pääsee näkemään niitä hänelle jaettuja kansioita sieltä sen yrityksen Povarin piiristä, mikä on hänelle sen tiedon jakanut. Tänne voidaan myös tuoda ryhmiä, eli heille voidaan jakaa. Katsotaan tästä vielä, mitä muuta täältä webikäyttöliittymästä löytyy. Täältä löytyy muun muassa newsfeed, mistä näkyy, mitä tiedostoja on tuotu palvelun piiriin. Ja esimerkiksi jos mä jaan kansion käyttäjälle, niin mä näen täältä, milloin hän on ottanut sen kansion. Sitten täältä näkyy yhtä lailla kuin sieltä sovelluksesta tai sitten tuolta mun levyltä, niin näkee ne samat kansiot, mitkä on tämän palvelun piirissä. Ja mä pystyn täältä myös sitten katsomaan yksittäisiä faileja. Povarissa on mukana version hallinta, eli pystyn täältä tarvittaessa palauttamaan edellisiä versioita. Aina kun editoidaan
kyseistä tiedostoa, niin silloin siitä muodostuu uusi versio. Ja sen voi yritys päättää, kuinka monta versiota halutaan tallentaa. Tarvittaessa voidaan myös palauttaa deletoituja, tuottuja tiedostoja, jos niin halutaan. Täältä Shared Links mä pääsen seuraamaan linkkejä. Mä oon jakanut ja onko niitä käyty hakemassa ja lähettää tarvittaessa muistutuksen. Sitten täällä Accounts, niin täältä löytyy mun tämän palvelun piirissä olevat koneet. Ja pystyn tarvittaessa myös manageraamaan niitä, eli poistamaan palvelun piiristä. Tässä vaiheessa mä hyppään takaisin tänne esitykseen ja käydään läpi vielä vähän ensinnä toi mobiilinäkymä, miltä se näyttää. Eli hyvin pitkälle nyt kaikista päätelaitteista, kun Syncplicity-sovellus, jolla pääsee siis katsomaan Povarin palvelun piirissä olevia ansioita ja tiedostoja, niin se näyttää aika samalta kaikilla päätelaitteilla. Toki siellä on päätelaite riippuvaisia eroja, mutta toimintalogiikka on sinänsä samantyyppinen. Eli löytyy Activity Feed, eli vastaava kuin News Feed tuolla web-käyttöliittymässä, mistä pääsee näkemään, mitä on tuotu palvelun piiriin viimetteeksi. Sitten sieltä löytyy ne samat kansiot, sieltä pystytään myös hallitsemaan käyttäjiä ja katsomaan, mitä löytyy sieltä kansioiden sisältä. Ja sitten sieltä löytyy upload, eli voidaan päätelaitteesta suoraan tuoda Povari-palveluun esimerkiksi valokuvia. Sitten löytyy favorites, ja tämä tarkoittaa sitä, että lähtökohtaisesti mitään tiedostoja ei tuoda mobiililaitteisiin offline-käyttöön, mutta jos sinne halutaan joitakin tiedostoja offline-käyttöön, niin silloin se pitää valita erikseen tuonne favoritesiin. Muuten sovellus käy hakemassa online näitä tiedostoja tänne katsottavaksi, työstettäväksi. Ja iPadiin ja Android-laitteisiin on tuotu hiljattain uusi sovellus, ja siinä on mukana esimerkiksi Microsoft Office-dokumenttien muokkaaminen ja editointi suoraan sovelluksessa, eli ei tarvita erillistä sovellusta siihen. Ja muutamia muutakin semmoisia uusia ominaisuuksia on näissä mukana. Sitten lyhyesti siitä, miltä näyttää Povari tietohallinnon administraattorin näkökulmasta. Eli pääkäyttäjä saa yhdellä silmäyksellä kokonaiskuvan siitä, miten Povaria käytetään, eli kuinka paljon siellä on tällä hetkellä tallennettuna tietoa ja esimerkiksi kuinka paljon siitä on eri versioita, eli tuossa graafissa näkyy, että siinä on tietyssä kohtaa ollut sininen palkki suuri, jossa versioiden määrä on ollut suuri ja se on tipahtanut silloin, kun on lähdetty rajoittaa sitä pääkäyttäjän toimesta on määrätty, että ainoastaan 7 viimeistä versioa säilytetään, mikä on todettu sitten riittäväksi tässä ympäristössä. Pääkäyttäjä ajaa suoraan erilaisia portteja, eli pystytään esimerkiksi käyttäjälaitteita, kansiotiedostoja lähtee auditoimaan taessa. Eli milloin tahansa pystytään saamaan se tietystä alueesta se kokonaiskuva raportille.
Hyvin oleellinen osa palvelua on poliitikkojen määrittely, eli tässä näkyy pieni snapshotti siitä, minkä tyyppisiä poliitikkoja pystytään palvelussa määrittelemään. Eli tämän avulla varmistetaan se, että tämä palvelu saadaan hyvin seuraamaan sitä yrityksen tietoturvapolitiikkaa ja voidaan tarvittaessa tehdä siihen muutoksia reaaliaikaisesti. Pystytään määrittämään ryhmäkohtaisesti erityyppisiä politiikkoja, esimerkiksi liittyen siihen, että toiselle ryhmälle annetaan laajemmat oikeudet mobiilikäyttöön kuin toiselle tai sitten tiedoston jakamiseen ulos yrityksestä. Eli politiikkoja löytyy tietoturvaan liittyen, jakamiseen liittyen ja eri laitteisiin liittyen. Eli voi tarvittaessa rajoittaa käyttöä. Hinnoittelusta. Peruspalvelu on paketoitu siten, että siellä on eri määrä kahdennettua tallennustilaa per käyttäjä eri paketeissa. Eri, esimerkiksi Povari 3G tuo siis 3 gigaa tai kahdennettua tallennustilaa per käyttäjä. Ja käytännössä tämä tallennustila tulee yrityksen käyttöön, eli kun esimerkiksi otetaan minimikäyttäjän määrä 50 käyttöön 6G-palvelu, silloin yritys saa 300 itselleen käyttöön. Eli hinnoittelumalli on tallennustilaa per käyttäjä, mutta sitten kun se on se palvelu, niin se tallennustila on siellä käytettävissä mille tahansa käyttäjälle. Sitä voidaan toki tarvittaessa myös rajoittaa ja kontrolloida, eli siihenkin löytyy työkaluja. Mutta jos näin ei haluta tehdä, niin se joustaa sen käyttäjän tarpeen mukaan, joka sitä eniten tarvitsee. Lisätilaa voi tarvittaessa ottaa itse käyttöön palvelusta pääkäyttäjän toimesta. Käyttöönotto on pienimuotoinen projekti, eli siinä lähdetään liikkeelle Povari-testistä, joka on kuukauden kestävä pokkivaihe. Eli siihen kuuluu mukaan myös workshop, jossa määritellään sille yritykselle sopiva politiikka. Ja tarvittaessa voidaan tehdä myös AD-integraatio. Näin. Ollaan aika lailla aikataulussa ja minuutti taitaa olla aikaa nyt kysymyksille.